esitysmoodiin. Eli hei kaikille munkin puolesta. Mä oon tosiaan Reetta Nylund, työskentelen erikoistutkijana dosimetrian laboratoriossa kalibroin sädehoidon mittauksissa käytettäviä mittareita. Se on mun labraosuuteni. Ja nyt määritellään pari termiä hiukan tarkemmin, eli jäljitettävyys ja kalibrointi. Mutta sitä ennen me aloitetaan peruskoulusta. Eli tällainen pieni ajatusleikki, että millaista olisi, jos metrin mitta ei olisi metriä tai kiloomenoita tai painaisi kiloa. Tarkkaa aikaa ei olisi tiedossa. Tai grey olisi eri suuruinen riippuen sairaalasta. Eli SI-järjestelmä on mittaamisen perusta ja sen avulla taataan samat mitat meillä ja muualla. SI-järjestelmähän koostuu 7 perusyksiköstä ja näiden johdannaisyksiköistä. Ja nämä johdannaisyksiköthän on niitä, millä me tällä hetkellä sitten säteilyn parissa pelataan. Ja lisäksi on etuliitteillä muodostettavia kerrannaisyksiköitä. Tämänhetkinen voimassa oleva SI-järjestelmä on otettu käyttöön toukokuussa 2019. Ja siinä määritellään yksiköt 5 luonnon vakion ja 2 atomin ominaisuuksiin perustuvan vakion avulla, joiden arvot on kiinnitetty. SI-järjestelmää toteutetaan mittanormaalitoiminnan avulla. Ja mittanormaalitoiminta on sama kuin metrologia, eli mittauksia käsittelevä tieteenala, ja yhdistettynä mittarien kalibrointiin tai testaukseen. Kansallista mittanormaalitoimintaa Suomessa toteutetaan sillä lailla, että meillä on VTT Mikes, joka on meidän kansallinen mittanormaalilaitos. Ja lisäksi meillä on 5 instituuttia, laitosta, virastoa, jotka toteuttaa omalta osaltaan mittanormaalitoimintaa. Eli säteilyn suureiden osalta mittanormaalitoiminta Suomessa on STUKissa. Kansainvälisesti mittanormaalitoiminta toteutuu niin, että on tällainen kansainvälinen mittanormaalilaboratorioiden ekvivalenssisopimus. Sen tunnistaa tuollaisesta CI-PMMRA-logosta. Ja sen idea on käytännössä se, että se mittaustulos tunnustetaan kaikkialla. Eli jos kalibrointitodistuksesta löytyy tuollainen logo, niin se käy kaikkialla maailmassa, se kalibrointitodistus. Ja nyt sitten akkreditoiduilla laboratorioillahan on vastaava tällainen sopimus, joka sitten näkyy akkreditoitujen laboratorioiden antamassa todistuksissa, se ILAC-MRA-logo. Ehkä sen verran vielä mittanormaalitoiminnasta ja akkreditoiduista laboratorioista, että akkreditoidun laboratorion jäljet hän johtaa aina mittanormaalilaboratorioon. Eli mittanormaalilaboratorio on sellaisessa niin kuin hierarkiassa ylempänä kuin akkreditoitu laboratorio. Metrologinen jäljitettävyys. Tämä on nyt määritelmä, eli mittaustuloksen ominaisuus, jonka avulla tulos voidaan yhdistää referenssiin dokumentoidulla katkeamattomalla kalibrointien ketjulla, jonka jokainen kalibrointi vaikuttaa mittausepävarmuuteen. Ja referenssi on yleensä kansallinen tai kansainvälinen mittanormaali. Eli näiden kautta päästään sinne SI-järjestelmään, saadaan yhteys. Jäljitettävyys. Mistä sen tunnistaa, että onko sellainen olemassa? No ensinnäkin sillä laitteella on kalibrointi ja sillä laitteella on sopiva kalibrointiväli. Eli nythän laite, joka on kalibroitu vaikka 20 vuotta sitten, niin se kalibrointi ei ole ehkä enää ihan voimassa oleva. Sitten on mittausalue, eli se, jolle on kalibrointi, tai säteilylaadut, joille on kalibrointi. Näin kun puhutaan säteilystä, niin mittausalueen kohdalta voi vaikka ajatella annosnopeusalueella, että onko se vähän pienempi vai onko se vähän isompi, että mitä se kalibrointi koskee. Tai säteilylaaduissa, että puhutaanko me röntgensäteilystä tai puhutaanko me vaikka beta-säteilystä, että mille se kalibrointi on. Sitten Paulakin jo monta kertaa mainitsi epävarmuusarvio. Epävarmuusarvio on jokaisessa kalibrointitodistuksessa. Se on tärkeä osa sitä. Se kalibrointi on dokumentoitu.
Siinä käytetään standardiin perustuvia tai yleisesti hyväksyttyjä menetelmiä. Kalibroinnin suorittaa pätevä taho hipsukoissa ostettuna. Tämän pätevyyden voi tunnustaa esimerkiksi tällä CIPM-MRA-lokolla tai akkreditoinnilla. Ja käytännössä tämä tarkoittaa, että se todistus täyttää tuon ISO IEC 17025 vaatimukset. Ja tämähän löytyy sieltä mittausmääräyksestäkin, että nuo vaateet olisi täytetty. Sitten jos tekee kalibrointia itselle, sitähän siis voi tehdä tai itse asiassa pitääkin tehdä, eli kun on se vertailumittari, josta se kalibrointi siirtyy sinne käyttömittariin, niin kattava dokumentointi ja osaava henkilöstö sillä lailla, että henkilöstö tietää, mitä tekee. Eli jäljitettävyys on siis yhtä kuin katkeamaton ketju käytettävästä laitteesta primäärinormaaliin. Ja jäljitettävyys joko on tai sitä ei ole. Se ei ole vähän niin kuin sinne päin. Tässä sitten vielä esimerkkinä jonisoivan säteilyn annossuureiden jäljitettävyysketju. Eli meillä on noi primäärilaboratoriot, jossa suure realisoidaan. Eli esimerkiksi PIPM, kansainvälinen paino- ja mittatoimisto, joka on Ranskassa, PTP Saksassa, NPL Iso-Britanniassa. Niin näissä realisoidaan se suure. Siellä noissa labroissa kalibroidaan kansallinen mittanormaali, eli joka on siis tässä tapauksessa käytännössä Stukin ionisaatiokammio eri suureille, ilmakermalle, veteen absorboituneelle annokselle, millä se siellä kalibroidaan. Se suure realisoidaan Stukissa, ja sen suureen realisoimiseenhan tarvitaan sitten muitakin suureita kuin pelkkä se säteilysuure, niin VTT Mikesin kautta meille tulee sitten jäljitettävyys varaukselle, jännitteelle, ajalle, lämpötilalle ja paineelle. Ja kun me ollaan saatu realisoitua se suuressa tukissa, niin sitten me voidaan kalibroida asiakkaan laite. Ja tuolla vielä alleviivataan sitä, että kalibrointitodistuksista tulee selvitä mittaustulosten jäljitettävyys SI-järjestelmään, ja siellä tulee olla mukana se epävarmuusarvio. Kalibroinnissa mitataan todellisen arvon ja mittarin näyttämän suhde. Kalibroinnissa ei säädetä mittaria. Jos kalibroi laitteensa laitevalmistajalla, se on ilman muuta mahdollista, niin laitevalmistaja saattaa joskus myös säätää sitä mittaria, niin silloin puhutaan, että on kalibrointi ja säätö. Sitten kun puhutaan siitä kalibroinnista, niin on tärkeää tietää, että mille suureelle sen kalibroinnin haluaa. Ja tämähän selviää yleensä valmistajadokumentoista, että mihin käyttöön se laite on alun perin suunniteltu, että mikä se säteilysuure on, onko siellä ilmakerma, absorboitunut annos, vapaa annos, ekvivalentti vai mikä, mille kalibroidaan. Minkälaisella säteilylaadulla se halutaan, eli onko siellä gammaa, röntgeniä, beettaa, tai käytetäänkö siellä koboltti 60 lähdettä tai jotain eri, vaikkapa 80 kilovoltin röntgenlaatua. Ja se kalibrointikertoimen epävarmuus, mikä siellä tulee mukana, se on ensimmäinen komponentti siinä omien mittausten epävarmuusarviossa. Ja miksi se kalibrointi tarvitaan? No ensinnäkin sillä saadaan yhteys SI-järjestelmään. Eihän se SI-järjestelmä nyt ihan hirveän usein muutu, mutta aina kuitenkin silloin tällöin. Nyt viimeisimmät muutokset on 2 vuoden takaa. Kalibroinnin avulla saadaan selville omien laitteiden tarkkuus ja luotettavuus, eli sillä vertailumittarin kalibroinnilla saadaan toisaalta tietoa siitä oman mittarin luotettavuudesta ja tarkkuudesta, ja sitten kun kalibroin niitä käyttömittareita, niin sitä kautta saa niille mittareille tietoa siitä. Se kalibrointi takaa, että ne mittaustulokset on vertailukelpoisia eri paikoissa, eri laitteilla, ympäri maailman, ja se on edellytys sille, että ne mittaustulokset voidaan hyväksyä vastavuoroisesti. Kiitoksia.